Morjes. Huijarit hilluu netissä. Ja tässä nyt on tällainen Veetoman merkkinen aurinkovoimalla kysymyksessä, ja tätä kyllä oikeastikin tuolla ihan myydään, ja tämän hinta on siellä niin kuin normaali hinta, mitä mä olen katsellut, niin semmoinen 550 euroa, ja niin tässä on nyt tällainen tapaus, kun on tarjous 69,90. Heti mä kiinnitin tähän asiaan huomiota, että tässä täytyy olla huijauksesta kysymys. Ja hinta on tosiaankin 69,90, joka oikea hinta on 550, että tämä on heti haiston kyllä, että huijauksesta on kysymys, mutta päätin testata ja kerron nyt tästä siitä sitten. Elikkä tässä luvataan, että ilmainen toimitus ja palautus yli 30 euron tilauksille. 60 päivän rahat takaisin takuu. Aika huikea lupaus huijareilta. Taattu turvallinen fast track toimitus. 2-3 arkipäivää. Maksuvaihtoehtona on myös Klarna. Niille, jotka eivät tiedä mikä on Klarna, selvennyksenä se on eräänlainen rahoituslaitos, joka ostaa laskun kaupalta ja laskuttaa sitten tilaajaa. Silloin tilaajalla on erilaisia maksuvaihtoehtoja, joko maksaa heti tai erissä. Yhtenä vaihtoehtona on maksaa 30 päivän sisällä ilman korkoa. Valitsin tämän vaihtoehdon maksutavaksi. Ensin tuli sähköpostiin tilausvahvistus. Lähettäjänä on nyt Rosevirea. Siinä kiitetään kohteliaasti tilauksesta. Mukana on linkit, näytä tilauksesi, lataa shop ja käy kaupassamme. Vakuuttavaa. Seuraava sähköposti lupaa, että tilaukseni on jo matkalla. Linkit ovat nyt. Näytä tilauksesi, lataa shop ja käy kaupassamme yksi lisäksi linkki, jossa näytetään lähetyksen tuotteet. Ovat nämä melkoisia heppuja, ei muuta voi sanoa. No niin, tällainen tarina oli tällä huijauksella. Pysykäähän kanavalla ja näin poispäin, että moikka vaan kaikille.